Episode 3. Ghost of Veltro. Conan O'Brien. Joulupukki. Still hurting, cadet? No. I can still fight. That's the spirit. It's over. The city is finished. Aika ottaa aseet esiin ja olla FPC-agentti. This is one wake-up call, which was long overdue. Conan O'Brien, kerros hei. Jumalauta, mikä hymy. Näettekö te? Vittu, mikä toi on? Näyttää ittu ihan Nemesikseltä, saatana. My face. Kerros joku vitsi Nemesis. Mitä se joulupukki selittelee siellä? Herppi, tule taskuuni. No, vaikka minä olenkin syönyt herppiä ehkä vähän liikaakin, mutta ei se mitään. Mitä te häiritsette? Mene sinä nainen siitä nyt. Mitä häiritset minua? Minun pitää kerätä ammuksia, jotta minä pärjään vaarallisia mutantteja vastaan. Vittu, mikä kokous! Joulupukki, Columbo, Conan O'Brien ja lentoemäntä. Mitä vittu tää tapahtuu? Mä haluun mennä. Minä olen Parker, minä olen toiminnan mies. Minä lähden nytte. Kuulitteks te? Minä lähden nytte. Juuri nytte. Just nyt. Nyt mä lähden. Ei ne kuuntele, ei ne huomioo Parkeri ollenkaan. Parker lähtee nyt. Oi jumalauta. You think this is it? Oh shit. Jumalauta lentoemäntä. Vähän rohkee lentoemäntä. Miksi helvetissä ees mä oon... Lentoemäntä on mun partneri. Oi jumalauta! Huntereita! Mitä vittuu? Miksi se jäi? Aha. Se oli vaan... rekvisiittaa, okei. No joo, tosiaan, mutta tää on Resident Evil Revelation osa... Taisi olla 3. Oi shit! Justiinsa! Vähänkö se veti voltit? Jumalauta! Mitä vittu voltteja ne oikein vetää? Vittu mikä potku! Näittekö te ton lentäjämänän potkun? Nyt on jalka nousi tonne otsaan asti ainakin. Tehän on taipuisa. Vielä lisää on. Wow! Nyt Parker tekee yskua! Parker, oi! Älä sinä uhittele minulle, Parkerille. Ei sinä siellä. Mitä sä teet, Hunteri? Onko sä tyhmä? Mutta nyt... Noniin, hoidetaan nämä pois päin. Oi! Ai vittu, se oli hieno kyllä. Noniin, mitä meidän pitää tehdä? Pitääks meidän ampua vaan Huntereita koko ajan? Ei, panoksia. Oikeesti, pitääks meidän vaan ampuu näitä tässä koko ajan? Parkerisku! Ai, ja sit tulee toista isku. Mut minulla onkin herppi taskus. Jumalauta, nyt juokse! Ai! Parker tulee puukollaa. Parker tulee... Oho, se onkin... Ai, väistötte ei oikein onnistu. Ase, onks mulla pistoli? Kuole! Oh.
Ai herppi, kuinka sopivasti sinä siihen tulitkaan? Right. Now it's our turn to get on that chopper. Get to the chopper! Now! Now! Get to the elevator. Missä se on? Ruvat verta. Ota minua, jumalauta! Nyt on ehkä aika lähteä vittu täältä. Mitä se on? Hyvä, mene ulos, mä lähetään. Hei hei! Tyhmä! Tyhmä hunteri! Loikki ulos. Oi vittu, mullahan on hohtava ase. On tähtiästä ase. Niin. Jahas. Wow. What the? Oppas huonoja hissejä, kun meni jo rikki. Niin just. Mitä? Se oli viimeinen... Viimeinen toimiva elevaattori. Koko maailmassa varmaan. Nyt jotenkin meni rikki. Ota tuu tänne! Parkkerisku! Suoraan naamaan, Hunteri. Ja se kuoli siihen. Ja sit tuli... Se meni pakettiin. Oi, masenikaan ammua vihdoin. Mitä kun tietäis aina... Hyvä, juokse. Juokse. Äläkä ikinä palaa! Oho. Mikäs se siellä menee toimistossa? Toimistovirkailija myöhään töissä. Muuttui mutantiksi. Meidän työmme on lopettaa hänet. Ohi! No, mene matalaksi. Se paketti. Tämähän on nyt kunnon toiminta-actioni. Mikä? Haulikko. Oi, oi, oi. No niin, nyt pärähtää. Nyt pärähtää. Tulkas Hunterit. Missä ne? Outsi pakana. Ui! Näittekö te? Oi, yeah. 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 Haulikolla lähtee. Herppi. Ja taas ihania kaappeja. Granaatti. Ei mitään. Mun ammuksia. O'Brien kai! Se... Oikeesti! O'Brien... O'Brien kai! O'Brien kai! Ei vittu, se nimikin... Wow! Se nimikin on O'Brien. Ei. Aha! Näin pystyi tekemään, hienoa, enpäs tiennyt. Vittu. Oh, kliks, kliks. Ei nää kyllä niin... Ai. Nyt lähti, nyt lähti, nyt lähti. Granaad! Ei noi Hunterit kyllä niin vaikeita oo tässä ku... Tai no en tiiä, ei ne on ne suht pahoja, mutta...
Ei ne mun mielestä ehkä niin vaikeita oo kuin niissä aiemmissa. Ainoa tie on ylöspäin. Kuudennes kerrokses. Luuleks sä nainen, et Parker ja niinku haluaa juosta kuudenteen kerrokseen? Ui vittu. Hei, mä voin avata se. Mä en sittenkään. Mä oisin halunnut päästä ne ulos. Parker laihtuu tässä. Tässä ainakin 5 kiloa. Oh-oh. Tai toimisto! Toimistovirkailija on jälleen töissä ja mutantiksi muuttui. Ei hyvä. Meidän on lopetettava hänet. Hän teki liikaa ylitöitä. Dammit! Pitikö sinun tehdä niin paljon töitä? Pitikö? Hei, mene pois, mä ylös. Herppi tänne, sinä kaunis kasvi. Ne tolleen niinku... Ei vittu ne huomaa, niin ne tolleen niinku hypähtää niinku. Mistä sinä tuli? Kuinka kauan tää jatkuu? Mä en haluis enää juoksennella täällä. Oh my god, it's dead end. Me emme voi kiivetä tämän yli, vaikka se olisi aivan mahdollista. Meidän pitää mennä siis tänne päin, aivan turhaa, ja luultavasti nostaa tämä. Mitä vittua? Miten se... Tänne sieltä, nainen! Dead end. We can get through here. Give me a hand. Noniin. Okay, I'm coming. For the love of god! Jessica, hurry! Nosta! Tää on niinku elokuvissa, ne ei muka... Ne oli ihan kindereillä tossa. Niin kato, ihan kindereillä oli tossa ja ne ei muka ehtinyt. Ei kielä. Tosi viisas. No nyt mä tiedän, että niitä tulee ihan helvetissä. Mä tiedän. Jep. I need my shotgun. Tässä on niin pirusti ammuksiakin täällä, että nyt tulee... Nyt niitä tulee. Niitä tulee ihan kauheasti. Ihan varmasti. Sen tietää aina tällaisissa kohdissa, kun ammuksia ripotellaan joka kulmaan ja johonkin. Niin. Tietää, että niitä tulee. Tää on tää tuttu. Tää on tää tuttu juttu, niin tuttu juttu, että kun ootat hissiä, niin hissi kestää ja vihollisia tulee ja sitten hissi tulee, no niin, sieltä tulee enemmän ne oot. Parkeris! Oh, mä löin 2 hunttaria varmaan. Oi! Wow. Mitä se nyt oikein heiluu? Luulee tekevänsä joku mahti-isku, mutta sit se menikin pakettiin. Oliko siinä kaikki? Ei! Oi! Hyvä, käykää vaan sen lentoemännän kimppuun. Joo, ei tarvii minun kimppuun. Ei! Minä sanoin hänen kimppuunsa.
Mitä vielä? Vieläkö tulee? Joo. Ohi! Ette ole tosissanne. Vieläkin. Oi. Noniin. Oh my god. Sisään nainen. Ei sitten, mä lähden ilman. Vittu, kiinni se ovi! Tänne tuli jo. Mitä vittua? Mitä helvettiä, ovi kiinni nyt! Niinku olis jo! Ai me ei mennä mihinkään, kun on hunteri hississä. Tai siis 4 hunteria hississä. Ette voi olla tosissanne! Ovi kiinni, satana! Noniin. Ja se vittu hymyilee vaan aina. Noniin, hymyilikö enää? Jesus, I thought it was gonna stop again. Ei jos Jesus kyllä nyt kuva. But that was crazy. I can't believe Morgan decided to fry the city with the solar energy satellite. Raccoon City all over again. Yes. Wiped off the face of the earth. By tomorrow morning, Terra Grigia will be just a name in a history book. Terra Grigia. We did do everything we could, right? I hope we did. Well, just don't forget about that lobster dinner you owe me. When have I ever gone back on my word? Can't do the chopper! No! No! Mitä me oltiinkin kopteri? Ei mitään! Ei mitään, me oltiinkin kopterissa. No, ne posauttaa aurinkovoimalla. Ei ku... Niin kai. Tai ollaan. No more. We came to help, but did nothing. Nyt se voisi tuon lentoemänä tyrkätä tosta mereen. Emme sitä tarvita. Sitten... Se on se hunteri jotakin.